Kahvin pitkä matka pavusta kuppiin alkaa pienestä taimesta. Nuoret taimet saavat rauhassa varttua niin kutsutussa taimitarhassa ennen siirtoa niiden lopulliselle kasvupaikalle muun luontaisen kasvuston varjoon. Kahvipensas kukkii ensimmäisen kerran noin 3-4 vuoden ikäisenä ja intensiivisen kukinnan seurauksena marjat alkavat kasvamaan. Kypsän marjan kuoren alta löytyy hedelmälihan ympäröimä kaksiosainen siemen, joka väriä lukuun ottamatta on helppo tunnistaa jo kahvipavuksi. Kypsä sato kerätään käsin, sillä se on ainoa tapa kerätä marjat täydellisen kypsinä. Vasta kypsään marjaan on kehittynyt kaikki ne kahvin mielenkiintoiset ja uniikit maut. Samalle pensaalle joudutaan palaamaan useasti, sillä marjat eivät koskaan kypsy samassa tahdissa. Ammattitaitoinen keräjä ymmärtää kypsyyden ja korkean laadun välisen yhteyden. Keräämisen jälkeen sato voidaan käsitellä muutamalla eri tavalla, joista yleisimmät ovat washed, natural ja honey, jota myös pulp natural -menetelmäksi kutsutaan. Eri käsittelytavoilla saadaan aikaiseksi erilaisia makuprofiileja. Yleisesti voidaan sanoa, että washed-käsitellyt kahvit ovat hapokkaampia ja puhtaampia maltaan, ja vastaavasti natural-kahvit makeampia ja marjaisempia. Johannes Nyström on kahviostajana siinä mielessä hyvässä asemassa, että meille on vuosien saatossa syntynyt erittäin läheiset suhteet moniin kahvituottajiin. Joidenkin tuottajien kanssa yhteistyötä on tehty jo yli 10 vuoden ajan. Pitkäkestoiset suhteet mahdollistavat jatkuvan dialogin tuottajien ja paahtajiemme välillä, joka on osoittautunut tärkeäksi elementiksi kahvin korkeaa laatua ajatellen. Kaikki kahvimme luokitellaan laatunsa puolesta erikoiskahviksi. Kahvi voidaan pisteyttää alan kansainvälisen standardin mukaisesti 100 pisteen asteikolla, ja yli 80 pistettä saaneita kahveja kutsutaan erikoiskahveiksi. Pakkaamisen ja laivaamisen jälkeen raakakahvi saapuu paahtimollemme, jossa se paahdetaan ja pakataan toimituksia varten. Kahvisato kypsyy luonnollisesti eri aikaan eri puolilla kahvimaailmaa, ja tätä haluamme nostaa esiin myös valikoimassamme, sillä kahvi on aina parhaimmillaan tuoreena. Muun valikoimamme rinnalla kulkee satokausiajatteluun perustuva seasonal origin-konsepti, jossa kahvit paahdetaan aina tuoreimman sadon mukaan. Monien vaiheiden jälkeen edessä on vielä kahvin valmistus. Tuoreus, oikea jauhutuskarkeus sekä oikeanlaiset välineet nostavat esiin lopullisesti kaiken sen osaamisen, mitä matkan varrella on tarvittu. Eron maistat kupissasi.